Hyvät Oodin ystävät, hyvät kirjallisuuden ja runouden ystävät. Minulla on aivan valtavan suuri ilo haastatella tänään Jenni Haukiota. Meille tuossa hiukan kuiskattiin, että rouva sanottiin jo tarpeeksi monta kertaa. Eli tiedämme kaikki, hän on paitsi runoilija ja luonnonystävä myöskin tasavallan presidentti Sauli Niinistön puoliso. Ja on todella suuri ilo, että olemme täällä yhdessä Oodin hienon uuden kirjastorakennuksen avajaisia juhlistamassa. Ja olemme tuossa aikaisemmin jo sopineet, että sinun... Muistaakseni Yleisradiolta, jonka mukaan osa lapsista ei enää osaa käsitellä kirjaa. Lukiko joku muukin täällä? Uskon, että käsiä nousee. Eli osa lapsista ei enää tiedä, kuinka kirjaa käsitellään.
ja kylmät väreet menee selkäpiissä, kun tätä teille tässä kerron. Eli todellisuutta on se, että niin paljon kuin tämä uusi teknologia, uudet laitteet ovat meille tuoneetkin, niin kyllä meidän aikuisten pitäisi aktiivisesti ottaa itseämme niskasta kiinni ja ohjata lapsia ja nuoria ottamaan se kirja käteen ihan fyysisenä esineenä, vaikka toki sitä voi kuluttaa e-kirjana ja missä tahansa formaatissa, mutta pieni huoli kyllä kytee ainakin minun mielessäni, jos todella on niin, että osa lapsista ei enää edes osaa kirjaa pidellä. Minä pyydän ensimmäisenä ripalle.